No niin jätkät, ei nyt lannisteta vielä. Ja kohdataan vähän pois. Vittu se linkoo sen jälkeen oikeasti hyvin. Siis ihan oikeasti. Että jos nyt niinku ihan tosissaan puhutaan, niin se on ihan tarkaluontoista asiaa. Ette kerro kellekään sit tästä näin. Oikeasti vittu jätkät. Siis niinku, mun nyytit on näin pitkät. Oikeasti, ne roikkuu tuolla asti. Ei ole hirveän kivaa, sen takia mulla pitää olla aika tiukat horsut. Nyt niin, sanokaa nyt joku jotain. Onks Lasse näkynyt? Mä tarvitsin yhden röökin nyt. Hei, Lasse! Ei, se on jossain ihan muualla. Se oikeesti jätkä. Ette te nyt voi tehdä tälleen mulle. Vittu saatana, vitun muutu. Mä nyt sitten teen tähän reijän. Tähän mä teen sen. Niin. Sit hyppäätte siitä sen jälkeen ja mä otan sen kuvan. Niin. Tähän mä sen teen. Niin. Onks kiva? Siinä on nyt reikä. Tästäkää vittu, mä lähden visselle.